Raila Jukka tässä morjesta. Nyt olisi vuorossa 5 vinkkiä kohti käsillä seisontaa. Itse asiassa ennen kuin me lähdetään edes systemaattisesti harjoittelemaan käsillä seisontaa, niin olisi hyvä, että tehdään tiettyjä valmistavia harjoitteita lähtien ihan ranteiden vahvistamisesta, kyynärvarsien vahvistamisesta. Ja silloin me pidetään huolta siitä, että silloin kun me mennään sinne käsillä seisontaan, niin se kroppa on valmis siihen uudenlaiseen rasitukseen. Ja lähdetään sieltä ranteesta liikkeelle. Eli lähdetään liikkeelle tämmöisestä peruskonttausasennosta. Kädet riittävän auki, eli vähän availette niitä sormia lattiaa vasten. Ja lähdetään tekemään tämmöistä rotaatioliikettä. Se lähtee sieltä aina lavoista, olkanivelen kautta, kyynärnivelten kautta aina sinne ranteisiin saakka. Pyrkii pitämään ne käsivarret mahdollisimman rentoina, mutta kuitenkin sieltä kyynärpäistä lukittuina. Näin. Saadaan ne pahimmat jumit pois. Sen jälkeen pidetään ne hartiat siinä ranteiden päällä. Lähdetään nousemaan sormien varaan. Sormet pysyy koko matkalta lattiassa kiinni. Tehdään semmoista kontrolloitua ylös-alas liikettä. Kyynärpää pysyy edelleen lukittuina. Ja jos haluaa tehdä sitä liikkeessä rankemman, niin vie käsiä vähän kauemmaksi. Tuo hartiat uudestaan sinne ranteiden päälle ja tekee sieltä samanlaisen liikkeen. Eli mennään kohti polvipunnerusasentoa ja sitä kautta tehdään se liikkeessä kuormittavampi. Saman liikkeen voi tehdä sormet sivulle päin. Ja kolmas versio, sormet sisältäpäin. Riippuen vähän onko siellä mitään kireyksiä siellä yläraajoissa, niin nämä eri asennot saattaa tuntua toisilla. Tämä on paljon rankempi kuin sitten sormet sivulle päin. Seuraavaksi laitetaan kämmen selkä lattiaa vasten. Ja pitää huolta siitä, että se ranteen 90 asteen kulma tulisi helposti silloin, kun käsi on suorana. Eli kämmen selkä lattiaa vasten, toinen käsi pitää paikallaan ja tehdään semmoista samanlaista rotaatioliikettä, mitä tehtiin äsken. Ja se tulee sieltä lavoista saakka olkanivelen kautta aina sinne ranneniveleen. Ja sama toiselle kädelle. Näin. Jos se tuntuu okolta pitää se kämmen selkä lattiaa vasten, laitetaan molemmat kädet ja tehdään se käden puristamista nyrkkiin. Kokeilee eri asentoja. Näin. Sitten vähän liikkuvuutta sinne. Lähinnä se venytys tulee tätä sormenpäistä, kyynärvarren lihaksista ja jos siellä hartian takaosissa kiristää, niin se saattaa tuntua jopa siellä asti. Ja sormet sivuille päin. Lähdetään nouseen sormenpäiden varaan. Peukalot on irti lattiasta. Kyynärpäät koukistuu. Rauhallisella uloshengityksellä viedään kyynärpäitä kohti lattiaa. Siihen syvyyteen, mikä pääsee ilman mitään kipuja.
aina kannattaa vähän ravistella joka liikkeen välissä, jotta saa ne jumit pois sieltä. Näillä vinkeillä lisää tulossa paljon ja näillä pääset vauhtiin. Käsillä seisonnassa oikeastaan tärkein yksittäinen tekijä on se vartalon asennon hallinta. Se tulee mukaan siinä vaiheessa, kun kiivetään seinälle, ponnistellaan käsillä seisontaan, ollaan siellä vapaassa käsillä seisonnassa. Se vartalon asento ja sen asennon hallinta on ensisijaisen tärkeitä. Ja aivan alkuun on helpompi opetella sitä asentoa itselle tutussa ympäristössä. Eli ennen kuin mennään sinne käsillä seisontaan pää alaspäin, niin käydään sitä liikettä vähän tässä selin makuulla läpi ja mietitään, että mitä osasia siinä liikkeessä tulisi löytää. Eli ihan ensimmäiseksi mennään makaamaan selälleen ja haetaan vain yksinkertaisesti pituutta vartaloa. Eli mä venytän käsiä sinne suuntaan, mikä sormet näyttää, ja kevyesti nilkkoja ojennellen pidennän jalkoja sinne suuntaan, mikä varpaat näyttää. Tässä vaiheessa mulla on pieni notko täällä alaselässä, ja seuraava tehtävä onkin lähteä rutistaan kylkiluista ja keskivartalon lihaksilla pitäen polvet suorina alaselkää lattiaan kiinni. Rystyse pysyy lattiassa koko ajan, eli ei lähdetä nostamaan eikä myöskään nosteta jaloista. Eli tässä versiossa kädet ja jalat pysyy koko ajan samassa paikassa. Ja jos mä saan tuon alaselän rutistettua täältä kylkiluista vatsan kautta pituutta hakemalla lattiaan kiinni, niin tämä on käytännössä se asento, missä mä pystyn optimitilanteessa seisomaan myös käsillä. Ja omaan tahtiin hakisi sitä vartalon jännittämistä, hakee se suoraa linjaa ja sitten rentouttaa, mutta pitää se hyvä asento. Eli ei päästä enää sitten tässä vaiheessa selkään notkolle. Kokeile tätä. Eli ensin vaan pituutta vartaloon, sen jälkeen sieltä kylkiluista rutistamalla lähdet pikkuhiljaa kohti napaa, vatsalihakset painaa sitä alaselkää lattiaan kiinni. Tässä versiossa kannattaa pitää pakadat rentoina, koska ne on lattiaa vasten, ja ojentaa polvet suoriksi. Näillä vinkeillä pistetään se asento kuntoon. Käsillä seisonnan asentoa kun harjoitellaan, niin omasta mielestä paras tapa on siihen kasvot seinää vasten. Siinä on monta eri syytä, mutta yksi tärkein syy on siinä, että kun me kiivetään sinne seinälle ajan kanssa, niin me pystytään paremmin kontrolloimaan sitä kuppiasentoa. Se sama asento, mitä ollaan opeteltu lattialla, niin nyt lähdetään ensin punnerusasennosta hiljalleen lähestymään sitä seinää. Eli ensimmäinen vaihe, mitä tehdään, on ottaa punnerusasento. Ja tässä vaiheessa haetaan jo vähän sitä kuppiasentoa sinne keskivartaloon ja lavoista pieni lapojen loitonus, eli protraktio, lähdetään työntämään yläselkää vähän niin kuin pyöreäksi. Käsillä seisonta leveys sinne käsille. Ja ensimmäinen vaihe, kädet pysyy paikallaan ja nostetaan jalat ylös, haetaan suora asento. Eli ei välttämättä olla tämmöisessä L-asennossa nyt, vaan suoristetaan se vartalo. Tää on rankempi kuin itse käsillä seisonta, eli tässä ei tarvitse olla hirveän monta sekuntia. Haetaan se hyvä asento, pidetään hyvä kuppi, 10 sekuntia, 15 sekuntia ja tullaan sen jälkeen alas. Seuraava vaihe on tuoda käsiä jonkin verran lähemmäksi. Sellainen 20-30 senttiä riittää alkuun. Ja tehdään ihan sama harjoitus. Nyt kun kädet on jo vähän lähempänä seinää, me voidaan olla siellä seinällä vähän pidemmän aikaa. Eli noustaan ylös. Jos pystyy ojentamaan nilkat, niin on varpaita vasten. Hakee se hyvä asento, pito ja tullaan alas. Mennään taas askeleen lähemmäksi. Ihan omasta fiiliksestä riippuen
totuttaa itteensä siihen, että mennään kohti seinää. Tässä on paljon pelkotiloja ylikaatumisesta ynnä muusta. Meidän pitää totuttaa kroppaa siihen. Nyt ollaan ensinnäkin kasvot seinää vasten ja mennään omien tuntemusten mukaan lähemmäksi ja lähemmäksi. Eli taas kiivetään ylös. Nyt ollaan jo suhteellisen lähellä seinää. Pidettäisiin asento ja tultaisiin alas siinä vaiheessa, kun tuntuu siltä. Ei mennä siihen tärinämoodiin, vaan riittävän lyhyitä pitoja. Taas mentäisiin vähän lähemmäksi, kunnes ajan kanssa oltaisiin saavutettu itselle optimiasento. Tässä vaiheessa ruvetaan keskittymään siihen, että hartiat on elevaatiossa. Eli työnnetään hartioita kohti korvia. Pidetään asento. Jonka jälkeen tullaan aina rauhassa alas asti. Jos me halutaan tehdä siitä voimaharjoitus, niin pidetään vielä täällä kuppiasennossa hetken aikaa. Näin. Elikkä lähdetään punnerusasennosta, vaiheittain tullaan lähemmäksi, kunnes ajan kanssa ollaan lähellä seinää, asento pysyy koko ajan hyvänä ja siinä aikana, kun me ollaan tehty tätä harjoitusta viikkojen aikana, meidän keho vahvistuu oikeasta paikoista, pystytään pitämään sitä kuppiasentoa, hyvä elevaatio, rintakehä sisällä, vartalo suorana. Näillä vinkkeillä taas ollaan yksi askel lähempänä käsillä seisontaa. Käsillä seisonnan 3 oleellista juttua on itse vartalon asento, tasapainoilu käsillä seisonnassa ja sitten ponnistaminen sinne käsillä seisontaan. Nämä 3 alkuvaiheen juttua tulee hallita. Ne on tietysti yhteydessä toisiinsa, mutta etenkin tämä ponnistaminen, niin se on vähän niin kuin oma juttunsa. Siihen tullaan siinä vaiheessa varsinkin systemaattiseen harjoitteluun, kun se vartalon asento on hallinnassa, pystytään jo ehkä vähän työskentelemään seinällä ja L-asennoissa. Siinä vaiheessa tämä ponnistaminen on luonnollisempaa eikä siinä ole niin paljon niitä pelkotiloja. Mutta jos sä haluat lähteä kuitenkin jo hyvin aikaisessa vaiheessa totuttaa sitä kehoa, niin lähdetään tämmöisestä yksinkertaisesta harjoitteesta liikkeelle. Ja tämä ei ole siis ponnistamista vielä, vaan yksinkertaisesti konttausasento, jossa lähdetään hakemaan siihen tiettyjä tekijöitä. Ensimmäinen, pidetään katse yhdessä kohtaa ja lähdetään tästä nostamaan sitä jalkaa. Ihan vaan totuttaa, että tämä on se liike, mitä siellä selässäkin tapahtuu. Eikä se ei mene kaarelle. Jos mä ponnistan tämmöiseen asentoon, niin se vääntää mut banaaniasentoon tai kaataa yli. Eikä tässä vaiheessa totutaan, että se selkä ei juurikaan liiku. Se voi liikkua vähän, mutta ei kovin paljon. Tää on ok, tämä ei ole. Seuraavassa vaiheessa otetaan jo se itselle luonnollinen asento. Usein se on sillä lailla, että jos on vasenkätinen, niin vasen jalka lähtee ensimmäisenä ylös. Katse pysyy edelleen siellä rystysten linjassa ja rystysten tasolla. Ykkösjalka on koko ajan suorana ja kakkosjalka ponnistaa. Ensimmäinen vaihe, kun lähdetään, niin pyritään vaan ojentamaan tämä jalka suoraksi. Pikkuhiljaa lähdetään nostamaan lantiota ylemmäksi ja jossain vaiheessa ponnistus pysähtyy L-asentoon. Molemmat jalat suorina ja yritetään löytää tasapaino tässä ennen kuin tuotais asento käsillä seisontaan. Ja lähdetään tuossa pienestä liikkeestä. Totutaan kroppaa siihen, että se
selkä ei pääse kaarelle. Sen jälkeen lähdetään totuttaa kroppaa siihen, että se ykkösjalka liikkuu koko ajan suorana. Jos se koukistuu, niin se hajottaa sen kaiken. Eli minimoidaan ne muutokset siinä, muuttujat, pidetään jalka suorana, niin se ponnistava jalka ojentuu. Ja sen jälkeen kun nämä on hallinnassa, niin lähdetään opettelemaan sitä, että se lantio nousee nopeasti sinne hartioiden päälle. Ja kun lantio pysähtyy oikeaan kohtaan, niin silloin käytännössä se tasapaino on mahdollista ylläpitää siellä. Tehdään ehdottomasti seinää vasten, eli seinä on siellä takana. Jos se ykkösjalka menee ylitte, niin se yksinkertaisesti vaan pysähtyy seinään eikä tule yli kaatumisia. Mutta tämä on ponnistusharjoitus, ei käsillä seisota harjoitus. Eli opettele ensin tasapainoilu tuossa L-asennossa ja vasta sen jälkeen, kun sä oot siinä hyvä, niin sitten aletaan miettiä systemaattisemmin sitä jalkojen yhteen tuomista. Ja siinäkin välissä on vielä lisäharjoitteita, joita tullaan sitten käymään eri paikoissa läpi. Käsillä seisontaa voi opetella eri asennoissa. Ja ennen kuin edes lähtee sitä suoraa asentoa hakemaan seinällä, saati sitten vapaassa seisonnassa, niin L-asento on ihan hyvä. Tämä voi jopa aloittaa vieläkin helpommasta, eli tämmöisestä haarataittoasennosta, vähän niin kuin A-asennossa se vaaritalo, mutta skipataan nyt se vaihe ja nostetaan jalat jo välittömästi korokkeen päälle. Mitä korkeampi se koroke on, niin varsinkin jos on vähän kankeampi kaveri, takareisiä kiristää, niin se on helpompi. Eli laittakaa sitten vähän jalat korkeammalle. Ja tarkoitus on löytää nyt ylävartalolle se mahdollisimman suora asento, mitä me tavoiteltaisiin siellä itse käsillä seisonnassa. Ranteet, olkapäät, lantio ja L-asennossa se pysähtyy siihen. Jos me lähdetään suoristamaan jalkoja, niin sitten niitä palikoita tulee vielä sinne suoraan linjaan lisää. Lähdetään tästä liikkeelle laittamalla jalat suurin piirtein sen boksin keskiosaan ja kävellään kohti laatikkoa. Tässä on hyvä olla avustaja, joka kertoo milloinka lantio on suurin piirtein oikeassa kohtaa. Eli vältetään olemassa tämmöisessä asennossa ja vältetään myös tätä. Kädet työntää koko ajan ylöspäin ja jalat työntää lantiota käsien päällä. Rintakehän sisällä, vatsa tiukkana. Ja hyvä elevaatio, eli työnnetään hartioita kohti korvia. Näin. Ja tämä on itse asiassa monille rankempi versio kuin suorassa asennossa seisominen, koska tässä tulee vähän nuo liikkuvuusjutut aina vastaan ja me ollaan tiiviimmässä asennossa. Eli siinä on vähän haasteellisempi olla kuin sitten suorassa asennossa käsillä seisomassa. Tästä on suurta hyötyä siihen käsillä seisontaan ponnistamiseen, koska käsillä seisontaan on hyvä opetella ponnistamaan L-asennon kautta, niin tämä valmistava harjoite antaa jo vähän työkaluja siihen. 5 vinkkiä käsillä seisontaa aloitteleville. Näillä päästään hyvin liikkeelle ja paljon on lisää tulossa. Kiitos.